Täällä ollaan venerannassa ja kohta mennään tonne. Sikiösaaret odottaa ja tästä se alkaa. Nyt pitää mennä äkkiä, sillä tulee kohta vettä niskaa. No niin, nyt kiireen vilkkaa saareen. Siellä salamoi jo. Nyt kastutaan. Ei voi mitään. Kesä kuivattaa. Ei haittaa, nyt on loma! Kohta taas paistaa aurinko. No niin, nyt se paistaa taas aurinko ja jokit rääkyy. Tällaista se on. Nyt haetaan toinen kierros. Olisi hyvä, ettei tuonut sillä kerralla kaikki. Olisi ne mahtunut kerralla kaikki, mutta mä vähän pelkäsin tällaista. Mä osasin pikkasen ennakoida. Ettei muuta kuin lähdetään hakemaan loput tavaroista. Mukana tämmönen iso kumivene, tai se niin iso on, mutta mä tälleen kuljetan sitä. Se mahtuu tämmöseen jääkiekkomaalivahin lätkäkassiin. Tällaista voi helposti kuljettaa sitten. Mä ajattelin ensin, että mä pumppaan sen täällä. Ja ajan sen tonne saareen, mutta en mä sitten päädy nyt sit kuitenkin tällaiseen ratkaisuun, että viedään toi pannei tonne. Avot. Tuon verran lisää tavaraa sitä sitten tuli. Ehkä ne ei olisi mahtunut kyllä siihen ekaan yhdellä kuormalla. Tuolla näkyy toi Sikiönsaaret. Sinne mennään taas kohta. Ja kyllä täällä on upeeta. Voi vitsi. 2 viikkoa näissä maisemissa. Kiitos jo etukäteen. Sitten käydään kylillä Rääkkylässä. Siellä alkaa muuten kihaus tänään. Paita löytyi sieltä. Joo, löytyy. Kyllä. Eikö sovikin hyvin? On hyvä. Ei se haitanut eilenkään. Tuolla putoo vettä ihan kunnolla. Kohta tulee vettä niskaa taas. Smurfilimu. Maistakaa. Löytyy tämmönen hyvä kanisteri, niin tästä mä teen. No niin, siitä näkee sitten isäntä antaa tämmösen katiskamerkin. Niin. Tai miten meidän käy?